Jeet. Study of Insanity sit varmaan ensin. Jes, eli tää oli... Mikä vittu tän nimi edes nyt oli? Find a lantern! No. Kukku! Henry's Journal. Tämä on Henryn journa. Kappas. Pendulum. First floor door. First hurdur. This door. Tämä ovi. Tuot pääsee johonkin vitu Wonderlandiin. Alice in Wonderland referenssi oli se. No mikä hyötytään? Vittu mitä retardiota. Mä saan se siitä välistä. Mitä? Miksei Morsosta ole yhtään taulua? Ja miksi nämä samat taulut on täällä joka saatanan käytävä useaseen kertaan? Vittu näitä ovi on paljon, ei saatana. Kaikissa pitää olla kellaria aina. Vittu mä vihaan kellareita. Mitä helvettiä täälläkin nyt on tapahtunut? On kaikkia erilaiset saatanan nesteet. Vettä, kusta, verta. Mitä mä oletan, että öljyy. Nyrillataan. Mikä toi on? Onko se sormi? Vai pippeli? Kaappi morso. En pelkää. Ei tuolla jotain. Aina kun mä sanon en pelkää. Nyt tulee vittu rape time! Et sä varmaan tuut tänne, saatana. Et vittu varmaan tuut tänne. Ei vittu mikä jätkää. Vittu kettu siihen kyrpäs jonnekin mulla. Helvetti sen. Motion blur. Sehän on kaappi. Mitä kaapista löytyy? Narnia! Vittu. Mitä siellä on? Siellä on lyhty! Avaa se nyt saatana. Lyhty on paras. Ja valo. Ja morso. Triggeri. Morso. Hihi. Oh! En pelästynyt, ole hiljaa. Woke up this morning. Got yourself a gun. Mama always said you'd be the chosen one. No! Oikeesti! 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 Mitä mä teen? Mitä mä teen? Mikä vittu tää nyt on? No haista munaa! Oi ei vittu tommosia. Miksi siitä on musiikki lopu? Ei vittu, ei tänne mahdu! Sirp! Ei vittu, sinne ei pääse! Niin laskea. Ai saatana! Mene pois, mene pois, mene pois, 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 pois. Vittu mikä jätkää sinne. Ei mahtunut sinne vitun kaappiin! Mene vittu kiinni. Mene kiinni, mene kiinni. Siis vittu oikeesti sinne kaappiin ei mahtunut, kun siellä oli se vitun päätön, kädetön, taunttaava vittu kyrpäjätkä. Heiluttaa meisseliä se simu edestäni. Hei, et mahdu tänne, minä olin täällä. Tämä minun piilo, etsi oma. Just tää sälle. Just tää saatana homopää oli siellä. Tuu mikä jätkää. Teidän morsoutenne voisi nyt painoa vittuun, jotta pääsen eteenpäin. Vittu pieni muna homo. Vittu ritareita taas.
Pakiin. Ole hiljaa, saatanan kello! The power of Christ compels you. Power of Christ. Power of Christ. More power. More power. Nää ristejä on vittu joka puolella. Miks toi kääntys? Miten se sai sen pään takas? Sirp! Sirp! Se on se miakkajätkä! Kappimorso! Miakkamorso! Mitä tapahtuu? Äiti! Ei mitä tapahtuu? Mitä vittu tapahtuu? Paskoi housuuni äsken varmaan. Miksi ne mene pois? Mikä pois? Painu vittu. Painu vittu. Painu vittu. Painu nyt vittu. Jumalauta. Hiljaa. En mä voi vittu mennä täältä mihinkään. Mä voin toijota tätä saatana pimeet ruutua täällä. Pimeä ruutu, missä on käsi. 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 No. Vitu käsi. A powerful solvent may dissolve the rust. Hammer! Oh jaa. Ei sit. Se on mitään morsohuone. Ei täällä oo piilopaikkaa! Ei täällä... Mitä mä teen? En mä pääse piiloon mihinkään! En mä pääse pakoon! En mä pääse... Nyt mä oon jumis! Mä oon jumis! Mä oon jumis! Mä oon jumis! Ei vittu, mä oon jumis! Äiti! Mä oon vittu jumis! Kynttilän ja saatana tämmösen välis! Vittu sä oot roma! En mä pääse liikkumaan! En mä pääse liikkumaan! No niin, nyt lähtee! Nyt on aika vähän aikaa. Ne tuli täältä, mennään tänne. Ton mä tarviin. Mitä muuta mä tarviin? Täällä ei oo muuta. Mikä vittu teit sotilait vaivaa? Miten sä sait sun päästä taas? Voi vittu, voi vittu. Auttakaa sotilaat. Auta risti. Risti auttaa. Oh, vittu homo kiertää tää koko ajan saatana. Mene pois. Mene pois. Ei kun pois. Sä pelkäät noit sotilait. Man the fuck up, sit lähtä juoksee. Läski, läski, läski. Itse asiassa toi ei oo niin hirveän läski, toi on aika laiha. Se on itse asiassa aika tyhmä homo. Mulla on etuovea vain. Mä en muista mistä mä tulin. Ah! Miten sä osaat ennakoida? Miten sä osaat ennakoida mistä mä tuun? Vittu mikä jätkä! Avaa se vitun ovi! Missä täällä on front door? Ah! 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 Ei sus! En mä saa sitä auki! Run, must, run. En mä voi, kun vittu suunnassa. Suuntavaihtoehto 1, morso. Suuntavaihtoehto 2, morso. Suuntavaihtoehto 3. Arva mikä siellä oli.
That's right, se oli morso. Avaat oven rauhassa. Pistät se vittu kiinni. Sitten juostaan tänne. Haha! Haha! Se olikin tää se reitti! What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Oh. Bad boys, bad boys. Mihin? Hop! Hop! Se aukeaa taaksepäin! Miksi? Siinä pitää olla ovi, joka vittu aukeaa taaksepäin. Salema vittu pystyy sen aukaisemaan tollasessa ajassa. Ei vittu! 3. kerta todella joo, kysy nyt menee. Kysy menee. Vittu kun se miakka jätkä. Se vittu osaa vittu ennakoida mistä mä tuun. Itse en pidä tuota morsoa juuri minään, au. Sitä olisi pitänyt jotenkin... Yppää se vittu päälle nyt se vittu pöydä. Sitä olisi pitänyt väistää jotenkin. Tai jotain. Ah! Juokse. Missä on pääovi? Tää on pääovi. Ei se mikään vittu pääovi! Ah! Mä voitin! Haista morso paskaa. Mä voitin! Auto on paras. Ja moottori. Ja kreditset. Ei vittu mikään homo. Ei vittu pahumotte. Ei saatana. Joo, tämä oli A Study of Insanity. Paskoin housuuni. Enough said.